No niin. Tulipa taas tämmönen sairas idea mieleen, että syödään. Siinä on ranskalaisia makkaraa, lihapullia, pekonia, juustoraastetta ja 6 kananmunaa. Niin katsotaan, meneekö. Tässä on pikkasen yli 2 kiloa plus toi pelti, elikkä no joo, 2,5 kiloa syömistä plus miinus jotain. Tokkopa se on merkitystä, mutta veikkaan, että ei mene, mutta otetaan perinteinen pullotuki. Joo. Vittu, mitäs tää nyt menikään? Helvetti. Totta se vaan kuvia, mutta joo. Ei siinä. Tää kahdessa osassa, kun ei ole hienoja editointilaitteita, niin. Tehdään 2 eri videoa sitten. Käy miten käy, mutta näillä mennään.